Hey, hey. Tänään olemme saapuneet ajatuksissamme Ranskaan, Bordeaux'n maakuntaan, jossa haemme uusia upeita makuja. Täällä Bordeaux'n maakunnassa kasvaa viinimarjat aivan loistaviksi. Suuret tammet antavat meille tammitynnyreitä. Olemme muuten niin omavaraisia juomien suhteen kuin myös naisten suhteen. Joko esitellä meidän ylpeytemme Hubert. Hubert on tullut tänne esittäytymään ja nyt teemme pikamaistiaisen Hubert. Napoleon vie sopii. Väri, kuten huomaatte, on täyteläisen ruskeaa. Bukee antaa muikean tuoksun tammista ja lupauksen maistuvasta upeasta juomasta. Ai, voiko tämä olisi Tuoksu TV? Näistä rallia. Itse juoma antaa luvan hengittää, antaa aavistuksenomaisen marjaisen, hedelmäisen, hiukan savuisen maun. Pistävyyttä ei juuri lainkaan. Hintaluokassaan sanoisin, että aivan lyömätön. Viipyilevä maku muistuttaa minua kesistä Ranskassa. Kuinka kärmäsin piian perkele näpissään piian perässä kirmailu. Hedelmät ovat tehneet tästä jumalten nektaria. Tammi on antanut uljaan värin. Pidän tästä erityisen paljon. Nauttikaa, hyvät ystävät. Mm-hmm.